Terve internet! Ihan ensinnäkin kiitos kaikille teille, jotka olette tilanneet meidän kanavan YouTubessa. Se on mahdollistanut sen, että meillä on tällä hetkellä tarkempi laatuinen kamera. Toivon mukaan siinä kamerassa riittää mikki. Mikkiä me ei olla vielä saatu tähän touhuun mukaan, joten vähän lisää tilaajia vielä, niin sitten löydetään ehkä meille jonkunnäköinen mikkikin. Tänään meillä vuorossa vähän puhetta meidän Nightbladeista, jota nyt ollaan viime videossa vähän tarkisteltu tarkemmin. Nyt se on saatu kasattua ja seuraavaksi me sitten asennettiin sen käyttöjärjestelmään ja ajettiin hieman testejä. Käyttöjärjestelmän asennuksessa asentajamme teki pikkumokan, sillä hän asensi käyttöjärjestelmän ilman UEFI-asennusta, joka tarkoittaa sitä, että käyttöjärjestelmän käynnistäminen on hieman hitaampaa kuin se UEFI-asennuksen kanssa voisi olla. Testeissä ajettiin kahdet eri testit. Ensin ilman kellotuksia ja toinen tämän Nightbladen tarjoamalla automaattikellotuksella. Kasaajamme ja testaajamme olivat hieman hämillään alussa, kun he koittivat ajaa testejä ilman kellotuksia, koska tämä kyseinen OC-nappi ei poistanutkaan automaattisia kellotuksia. Kysymyksessä voi olla pelkästään asentajien ja testaajien moka, koska ainakin käyttöohjeiden mukaan, kun painat tätä nappia ennen kuin käynnistät koneen, se joko sulkee tai pistää kellotukset päälle. Ainut keino, millä kellotukset saatiin pois päältä, oli ottamalla tämän kyseisen napin piuha irti emolevyltä ja sen jälkeen ottamalla kellotus pois päältä BIOSista. Huomioitavaa myöskin tässä on se, että tämä kyseinen kellotusnappi toimii MSI:n mukaan ainoastaan K-mallin prosessoreissa. Koska tässä videossa testien videoiminen olisi hieman typerää, päätimme, että otamme vain screenshotit ja näytämme ne tässä sitten editoinnin taijalla heti tämän minun kommentin jälkeen. Eli ensimmäisenä testitulokset ilman kellotuksia. Olkaa hyvä. Ja seuraavaksi tietysti testitulokset kellotuksien kanssa. Olkaa hyvä. Vaikka käyttöjärjestelmän asennus ei mennytkään aivan putkeen, niin kokeillaan silti kuinka kauan kestää, kun tämä kyseinen Nightblade-kone käynnistyy työpöydälle. Tuosta päälle. Hyvin hiljainen tästä koneesta kyllä tuli, että se on sanottava MSI:n eduksi, että hiljaisen koneen he ovat ainakin saaneet aikaiseksi. Käynnistetään Windows ja asennettiin muuten Windows 7, koska toistaiseksi käytämme Windows 7 itse myöskin omissa kokoonpanoissamme. Tietysti meiltä saa 8.1 myöskin, mutta siitä kannattaa valita erikseen, jos haluaa Windows 8.1. Noin nopeasti se sinne tuli, ei se siltikään mikään kauhean hidas ollut. UEFI-asennuksella se olisi ollut vielä nopeampi. Kellotuksella saavutettiin testeissä prosessorin kellotaajuuden osalta noin 10% kasvu. 3D Mark 3D Mark-testeissä tuo tehon kasvu ei tietenkään näy suoraan verrannollisena, koska 3D Mark-testit ovat hyvin näytönohjaajan painotteisia. Itse hyöty, mitä tällä kellottamisella saa, riippuu hyvinkin paljon siitä pelistä, mitä pelaa. Toiset painottavat enemmän prosessoria, toiset enemmän näytönohjainta. Mitä enemmän grafiikkakarkkia haluat, niin sen parempi näytönohjaaja sulla kannattaa olla. Tarkkaa lukua tehon kasvusta pelaamiseen tässä tapauksessa on hyvin vaikea antaa, mutta jos jotain arviota pitäisi heittää, niin sanoisin, että noin 5%. Henkilökohtaisesti on pakko sanoa, että koen, että tämä kyseinen automaattikellotus tuo asiakkaalle lisäarvoa, jos ei muuten, niin ainakin sen 5% edestä. Parhaimman edunhan asiakas tietysti saa, jos jaksaa ja viitsii kellottaa tämän koneen itse, mutta muistakaa aina kellottaessa, se ei ole takuunalaista puuhaa. Jos rikotte kellottaessa oman koneenne, niin maksatte itse.
Se etu, mikä tässä MSI:n automaattikellotuksessa on se, että se kuuluu takuun piiriin. Sinä hyödyt siitä, mitä Jims tietää. Jims.fi